Tallissa on pöly laskeutunut ja siivoamisasia oli sesissä. Täällä on aikamoinen pölly kävi. Ihan kaikkialle ei laittanut, niin muovit pois ja pahvit pois, ettei imurointia. Vähän enemmän olisi tarvinnut olla valoa paikotellen. Nyt jahka ne nyt tästä kuivuu. Paremmat ne nyt on kuin lähteessä, mutta tuonne yhteen vanteeseen sain ihan selkeät valumat, kun ei nyt oikein nähnyt. Ja tietysti kokemus on mitä on. Ja koitti saada tonne reikiäkin vähän tavaraa, niin tänne sai 2 valumaa. Ja on kuulemma sellaista, 3 tuolla peräti taitaa olla. On kuulemma sellaista tavaraa, että jos hiot tota, niin sit se on hiottava kokonaan ja maalattava kokonaan uusiksi. Että tosi kiva. Niin eiköhän noin Volvoa kelpaa. Mattaväri toivon, että sillä lailla.